Se 2,5 kiloa se tuntuu siellä. Hei, huomenta ja anteeksi kovasti koko ryhmän puolesta, me ollaan hiukan myöhässä, mutta toisaalta voi sanoa, että welcome to my life. Se on ihan normaalia, että biisit tulee noin 5 minuuttia ennen kuin on deadline. Se tarkoittaa sitä, että niihin on paneuduttu. Ei oltu yhtään hermostuneita, eihän ole. Ei millään tapaa. Hyvä. Näin meidän puolelta. Joo, meillä on nyt niin tiukka aikataulu, että mennään pitämättä puhetta itse ytimeen. Ennen sitä kuitenkin, niin mä haluan, että mä unohdan, niin kiittää kovasti Astra Studioa, Samia, Lauria. Siellä tehtiin biisit ja pojat improvisoivat aika suorilta jaloilta meille sinne pääsyn, että menkää someen ja tykätkää pojista ja käykää kattoo hienoa kuvia siellä ja muuta ja buukatkaa se studio vaikka joskus. Hyvä, kiitos. Meillä on 4 biisiä, 4 liidiä, jotka eilen jo kuultiin. Kello 16 maissa ruvettiin tilaa pizzoja ja ihmettelee, että mitä tehdään. Ja nyt me ollaan tässä. Eli mä en saanut pizzaa. Joo, teillähän oli muut kuviot. Joo. Sitten mä haluaisin kerran vielä ennen kuin mä sanon nämä kaikki asiat tähän eteen, niin sitten ruvetaan kuuntelemaan musaa, kiittää ennen kaikkea biisin tekijöitä, että ne ryhtyi tähän leikkiin. Tässä oli 16 tuntia aikaa tehdä biisi radiopäälliköiden, musapäälliköiden liidiin ja se ei ole niin helppo homma kuin miltä se ehkä kuulostaa. Eli taputetaan biisin tekijöille, jotka tähän leikkiin Elikkä nyt lähdetään siitä. Biisi kerrallaan, liidi kerrallaan. Olisiko Ari tässä ekana aloittamassa? Joo, eli iskelmällä ja ajatus oli se, että biisin kohdehenkilö on 45-vuotias nainen. Ja ajatuksena, että jossain tuolla lymyilee tyyppi ja artisti, joka pystyy tuomaan tästä suomalaisesta Finase, Suvi Teräsniska, Juha Tapio ynnä muusta maailmasta iskelmään, nykyaikaisen iskelmän, jossa on myös rap-osuus mukana, mutta se tekee sen omalla hienolla tyylillään, eli ei fiittari tuolta hip-hop-maailmasta, vaan että hän on kasvanut tähän 2000-lukuun niin, että dikkailee tätä musaa ja suodattaa siihen tämän kaiken hienouden voimabiisiin, voimaannuttava. Mielenkiinnolla odotan. Itse olisin painut paikalta kyllä biisin tekijänä. Biisin tekijät ei painu paikalta. Ketkäs tähän liidiin tarttuu? No niin, kertokaa ihan lyhyesti, mitä ajatuksia se synnyttää. Joo, tänne puolustuspuheenvuoro, että mehän tosiaan siis, meillähän alun perin annettiin tavallaan se Nova-liidi ja sitten siinä oli siinä aamu 3 aikaa vielä vähän katsella vielä toista biisiä, niin sitten meiltä löytyi tällainen vanha Aihion puolikas, jota sitten lähdettiin kirjoittamaan vähän uusiksi ja sitten tehtiin siitä tällainen lepposa biisi. Mä en tiedä, ei tässä ole räppiä, ette ole sitä kauhean voimaannuttavaa. Mut hei, pistä soittoon anyways. Ja biisin nimi on? Korjaan sut. Kuunnellaan. Volymia. Monta päivää tolku varjo. Vaikka oot väsynyt, niin vieläkin valvot. Yeah. Kun koitan kysellä, et mikä sua painaa, alat vaan itke ja itkua piisaa. Sä sanot, et et tajuu naisten elämää, mistä maailmassa se pitää paikkansa. Mut mä haluun sua ymmärtää. Ja harmi, ettei sun oo käyttöohjetta niin monimutkaista. On sun mieltäsi selvittää, mut haluun takas keventää. Joten korjaan sut, koitan palasista saada kasaan. Korjaan sut, vaik en edes tiedä mistä aloittaa. Voin vaihtaa, vaikka avaisen on sun ympäriltä. En ehkä osaa sua parantaa, mut koitan korjaa sut. Sano mitä
mitä mä voin tehdä. Sun päivät on pitkiä, liikakin siedät. Mä voin olla sun nyrkkeilysäkki tai lämmin tilkkutäkki. Korjaan sut, koitan palasista saada kasaan. Korjaan sut, vaikka en edes tiedä mistä aloittaa. Voi vaihtaa vaikka vaisean sun ympäriltä. En ehkä osaa sua parantaa, mut koitan korjaa sut. En halua mitään enempää, haluan vaan sua ymmärtää. Ja harmi ettei sun oo käyttöohjetta niin monimutkaista. On sun mieltäsi selvittää, mut haluan takas keventää. Joten korjaan sut, koitan palasista saada kasaan. Korjaan sut, vaikka en edes tiedä mistä aloittaa. Voi vaihtaa vaikka maiseman sun ympäriltä. En ehkä osaa sua parantaa, mut koitan korjaa sut. Korjaan sut, koitan palasista saada kasaan. Korjaan sut, vaikka en edes tiedä mistä aloittaa. Voi vaihtaa vaikka maiseman sun ympäriltä. En ehkä osaa sua parantaa, mut koitan korjaa sut. Mitäs Ari tuumaa? Ei, mahtavaa. Kyllä, siis kyllähän toi kuitenkin tuli sieltä, siinä niin kulttuurit yhdistyi. Että tavallaan se staili oli sitä. Ja veikkaan, että tekstikin niin, voimaannuttava ja kutittelee kohdehenkilön emansipaation rauhasta. Wow, musapäällikkö hei. Oisko muilla jotain kommentoitavaa ajatuksia tosta biisistä? Ei käydä pitkälti, mutta synnyttikö jotain fiiliksiä, hyviä luultavasti? Törkeä hieno, no. Paljon parempi kuin Ari Liidi siis niin kuin. Eikö se kutitellut sun emansipaation rauhasta? Tää kutitteli hieman tavalla, ehkä se johtuu tilanteesta tällä hetkellä. Mahtavaa! Mennään seuraavaan sitten. Eli Jurek ja Enna. Jaa! Mites Matti? Joo, me haettiin niin kuin Nelosen radioille lähinnä suomi-oppia ja osittain myös loopia ajatellen semmoista biisiä, kun maailmalla on trenditä, että lainataan vanhoista biiseistä pätkiä. Ei niin kuin tehdä biisiä uudestaan, ei tehdä remixiä, vaan otetaan joku tietty osa. Esimerkiksi on tehty Toton Afrikasta, on tehty Kama Chameleonista, on Istislavia ja Charles Neddy uudella, että tämmöistä. Oli vähän se liidi, että haluttaisiin upottaa joku suomalainen biisi samalla tyylillä, miten se istuu suomalaiseen maailmaan. Ja toiveena oli se, että se tulisi ihan eri maailmasta, ettei se olisi tämän hetken musaa, ei Antti Tuisku, ei Tsiikki, ei Sanni eikä tällaista, vaan joku niinku ihan semmoisesta maailmasta, mikä tämä NS-nykynuoriso ei tunnista. Esimerkiksi puhuttiin nyt vaikka kasaribiiseistä tai muuta, niin kuin varmaan nämä Afrikat ja muutkin, niin niille ihmisille, jotka esimerkiksi loopia kuuntelee tänä päivänä, en ole koskaan kuullutkaan Totoa. No niin, semmonen kohtuullisen tarkkaan rajattu ajatus siinä oli selkeästi. Kukas siihen nyt sitten tarttuu? Siellä. Mitä tapahtui? Sanotaanko näin, että semmosia tunnettuja hyviä biisejä on aika iso määrä ja meillä oli aikamoinen valinnanvaikeus, että mistä me lähdetään työstämään. Ja meillä varmaan pari kertaa olisiko ollut silleen, että vaihdettiin suuntaan, että mistä biisistä lähdetään sitten etenemään. Ja päädyttiin sitten tuohon seuraavaan kyseiseen biisiin. Me käytetään siitä nimeä joka päivä. Joka päivä. Siitä voi jo päätellä mitä se on. Kuunnellaan biisiä ja jutellaan sitten. Onnesta jälkiä meihin aina jää, ja vaikka ikävää välillä on käymässä niin
oo pysyvää. Pidänkin kaikesta, mitä mun muistoihin susta jäänyt on. Ja vaikka tiedän, et sä oot jo kaukana jossain, joka päivä ja joka ikinen yö sua ajattelen. Joka päivä ja joka ikinen yö, jonka mun sydän lyö. En ikuisesti aio vuokses valvoa, mut vielä tästä hetkestä seuraavaan. Mä haluan meidän kahden muiston valvoa, en oo vielä valmis irrottaa. Joka päivä ja joka ikinen yö. Tyhjässä huoneessa, yksin kotona, sun kauluspaidassa. Kuuntelen kaikuja, mut ennen aamua ne katoaa. Pidänkin kaikesta, mitä mun muistoihin susta jäänyt on. Ja vaikka tiedän, et sä oot jo kaukana jossain, joka päivä ja joka ikinen yö sua ajattelen. Joka päivä ja joka ikinen yö, jonka mun sydän lyö. En ikuisesti aio vuokses valvoa, mut vielä tästä hetkestä seuraavaan. Mä haluan meidän kahden muiston valvoa, en oo kai vielä valmis irrottaa. Joka päivä ja joka ikinen yö. Joka päivä ja joka ikinen yö. Kiitos Kari. Pitäisikö tässä nyt sanoa, että Syrjäveljekset oli mukana tekemässä biisiä, lupasi ja Tommi, kun niitä hoitelee nykyään, pitäisi varmaan katsella näitä. Efe lupasi eilen jo, että... Okei, asia on silloin selvä. Hei Matti, mitä ajatellaan? Tietysti alkuvuosina itse pitäisi tehdä aina kaikki, mutta ei kuitenkaan. Jos lapset tottelisi yhtä hyvin ohjeita kuin tässä on annettu, niin kaikki menisi tosi hienosti. Eli olitte kuunnellut tarkkaan, mitä haluttiin. Ari ei saanut sitä räppiä, ja mä en halunnut räppiväliosaa, tässä ei ollut räppiväliosaa, se oli hienoa. Mutta tämä oli just se, mitä mä tarkoitin, että mikä nyt trendi on, tai lisääntymässä oleva trendi, ehkä sitten tulee isompikin trendi, mutta se, että se vanha biisi on tavallaan niin kuin osa tätä uutta biisiä, ja tälle kohderyhmälle tämä biisi on edelleen uusi biisi. Ei kukaan tiedä, että tämä on Eppu Normaalin biisistä lainattu. Eli kiitos paljon. Sait mitä tilasin. Mahtavaa, aplodit tiimille. Täytyy noin jälkikommenttina sanoa, että onhan toi kertsipätkä aika kova tuossa alkuperäisessäkin biisissä. Että sen ympärille on ihan nasta rakentaa. Hienoa. Jussi, sulla oli muistaakseni aika tarkkakin liidi. Joo, Sä olit melkein tehnyt biisin. Kyllä joo. En muista valitettavasti lyrikoita nyt tähän, mutta se oli tämmönen ehkä enemmän tuotantopuolelta, että tavallaan tämmöstä softimpaa EDM-soundia ja räppiä ei ole vielä ehkä tarpeeksi musta. Tai mä haluaisin vaan kuulla sen biiseen lisää kaipauksesta, se pitää kertoa ja sit vahva kertsi siihen ympärille. Sen liidin muistaa biisin tekijät toivottavasti paremmin kuin mä nyt tässä, mutta se oli hieno runouttaa kaikessa itsessään ja taiteilijoissa se liidin. Se oli totta, se oli parempi kuin usein. Kuka muisti tämän liidin ja kuka otti siitä kiinni? Te? Kertokaa miksi ja mitä tapahtuu, paitsi pizzaa. Niin, lähtökohtaisesti mietittiin, että sä halusit räppiä ja mä itse asiassa, me ei ollut tällä porukalla itse asiassa, tai ei varmaan moni muukaan tehnyt ennen biisiä, mutta mä en edes tiennyt, vasta session jälkeen tuli ilmi, että hän olisi osannut räpätä,
Mutta me ei saatu sitä räppiä oikeastaan sinne. Me koetettiin tehdä niinku rytmistä laulua sinne niin kuitenkin. Ja mun mielestä se tärkein oli se siinä vaiheessa, kun Jussi tuli sinne studiolle, niin no joo. Mutta en mä tiedä, oliko se edelleen? Kaipausta me yritettiin kauheasti sinne tunkea, että se on nyt. Ja se oli mun pääliivi. Ja sitten me ajateltiin sua, me laitettiin sinne vähän soittolista-asiaa myös. Me kaivattiin sua niin sanotusti. Ammattilaiset, minkä niminen biisi? Mikä sen? En mä muista. Jussin soittolistoja. Hetkeksi lainaa biisini. Juon punkkua sun kahvikupista. Pitäis mun olla näin hajalla sinusta. En jaksanut mä taaskaan diskota. Enkä pysty kuunnella meidän soittolistoja. Sua kaipaan. Ei pitäis nyt sulle soittaa. Mut saako sut vielä lainaan? Ei sun tarvi jäädä jäädä paijaan. Vaan hetkeksi sairaan. Mä saan vieläkin sun nimellä posteja. Sä voisit ottaa ne mukaasi aamulla. Ei pitäis tähän tunteet sotkea. Ehkä tän jälkeen me voidaan oikeesti erota. Sua kaipaan. Ei pitäis nyt sulle soittaa. Mut saako sut vielä lainaan? Ei sun tarvi jäädä paijaan. Vaan hetkeksi sairaan. Sua kaipaan. Ei pitäis nyt sulle soittaa. Mut saako sut vielä lainaan? Ei sun tarvi jäädä paijaan. Vaan hetkeksi sairaan. Mahtavaa. Mä muistan, että sulla oli, sä puhuit isosta soundista, ainakin sä sait sen, mitä sä tilasit tässä kohtaa. Joo, siis tää on hämmentävä harjoitus sinänsä, että kun haaveilee tällaista, niin mun mielestä Chainsmokerista on nimenomaan läsnä makealla tavalla. Ja niin tuotannollisesti just sitä, mitä mä ajattelin. Mun mielestä kaipaa sitä räppäriä, niin tiedätkö, että tohon pitäisi joku vielä kertoa vähän päälle. Siinä oli makea melodia ja tosi hieno tuotanto. Räppäri vaan puuttuu, mutta se on niin pieni korjattavissa oleva viba. Eiks niin? Tilataan Tosi mahtavaa. räppärilistat joku sinne vetämään. Niin, no siis ehkä mun mielestä toi kaivas vähän Mikael Gabrieli. Ehkä hän on niinku tunteidensa kanssa tälleen tekemisissä, niin se
Joo, meillä ei Mikaeli nyt ollut, ja tässä on tietysti hyvä muistuttaa, että nämä 18 tunnissa tehtyjä demoja. Juu, eikö siis mä vaan että... ymmärrän niin tämän, kun mä sanoin, että toi oli helvetin hieno, just sitä mitä mä ajattelin, että nyt on vaan fantasia, että miten se saadaan sitten niinku ihan finalisoitua. Mahtavaa hei. Kiitos. Kiitos tosi paljon. Sitten olisi vielä yksi. Mitäs Rene eilen sanoi? Mitäköhän mä horrisin? Oli kauhean sekavia aikoja siinä. Taisi puhua jotain ukrainalaisista kansanrytmeistä 1800-luvun lopussa. No ei, joo, niin oli. Samalla kun mä mietin mitä mä sanoin, niin täytyy jo tässä vaiheessa todeta, että aivan Juman kautta huikeita duunia. Kyllä kovia seppiä kyllä. Joo, mä taisin puhua semmosesta niin kuin aikuiseen makuun popmusiikista vähän orgaanisempaa ilmaisua ehkä siihen pieni klangi tällaista urbaanimpaa meininkiä. Ja sitten tietysti pitää olla aivan niin kuin Himalajan kokoinen kertsi, isoa melodiaa. Tää oli varmaan vähän tämmönen Shawn Mendes meets Bon Jovi -tyyppinen. Vähän Major Lazeria seassa. Helvetin helppo. Kauhean pahoillani tavallaan tästä, mutta tällä lähdettiin liikenteeseen. Joku rohkea tiimi siihenkin tarttu täällä ilmeisesti ollut. Kyllä. Niin joo, oli tossa meidän vähänkään hassusti, kun sä brieffasit tämmöstä edes mennyt rakkaus kautta ehkä menetetty lähimmäinen, että tommonen aika kevyt aihe, niin sit tuli tossa todettua, että ei kannata tyhjällä vatsalla lähteä tekemään. Tuollaista aihetta meinas vähän riidaksi mennä. Saatiin aika tappelua aikaiseksi jo autossa. Mut sit kuitenkin saatiin kuitenkin biisi tehtyä ja itse asiassa aika niinku paljon niinku, aika henkilökohtainen biisi ehkä. Joskus tulee semmosia biisejä, että kirjoittaa aika paljon niinku itsestäänkin juttuja sinne, niin musta tuntuu, että käytiin jossain vaiheessa aika diipeissä sit itekin. Ja, että oli silleen kyllä nastaa. Ja tässä on siis räppi se osa, että meiltä löytyy ja räppärikin on siellä valmiina. Nappia painamalla löytynyt, niin katsotaan miltä se tuntuu. Ja mikäs niminen biisi? Tää on Loistat pimeässä. No niin, kuunnellaan. Herään askin ilman täällä ei oo ketään. Vuosipäivän matka etelään. Kalenteriksi yliviivattu, onko riivattu? Turva sivutaan, on verhot joilla päivät piilottaa. Lääkkeet joilla olo turruttaa. On sanat joilla irti päästetään, en sano mitään. Sait mut kävelee pilvillä. Jengi vaihtoo must mielipiteet, mut sä kattoit samoin silmillä. Vaikka et sanois mitään mulle, mä kuulen joka sana. Sä oot niinku huumet mulle, mitä tarvii koko
kuvailee mun tunnetta sua kohtaan. Näetkö mut vielä? Etkö sä tiedä, milloin sua selviä elämästä? Sillä sä muistat pimeäs. Ja mä tuon sille vielä. Mä etsin sut sieltä, eikä tarvi huutais nimeäs. Sillä sä muistat pimeäs. Milloin sua selviä elämästä? Sillä sä muistat pimeäs. Ja mä tuon sille vielä. Mä etsin sut sieltä, eikä tarvi huutais nimeäs. Sillä sä muistat pimeäs. Hei. Osuko? Jos näyttää siltä, että mun silmät kostuu, niin se johtuu siitä, että mä itken. Todella koskettavan teoksen teitte, kyllä täytyy sanoa, että meni kyllä monelta osin aivan mahtavasti maaliin. Ja joskus Jussille sanonut, että pitääkö sitä helvettistä räppiä joka paikkaan tunkea, mutta tähän se todella sopi. Se niinku istui siihen aivan niinku loistavasti. Oltiin ytimestä. On vaikea näin heti ensi istumalta täysin kuvailla. Teitte todella hienon biisin. Kiitos. Hyvä oli liirikin sitten. Synnyttikö tässä jotain muita ajatuksia tai jotain yleisiä ajatuksia? Meillä ollaan loppusana. Tuo on kyllä fiksusti melkein 5 minuuttia laitettu toi kello etuaikaan. Tässä meillähän on aikaa vaikka kuinka paljon vielä. Mutta jos jotain pientä yleistä keskustelua, miltä teistä musapäälliköistä tuntui tämmöinen harjoite? Tää oli hienoa, että Jussilta varastettiin vielä räppäri. Sä halusit Mikael Gabrielin siihen Renesaisen sitten. Tällaista aloittaa. Se toimi tossa. Muista oli hyvä, että jos olet johonkin. Parasta. Joo, on huimaa ammattitaitoa. Sitten mä toivoisin, että ensi vuonna otetaan tuo 1 parivalekko lisää, että Epe hoitaa Martin ja Pantsen tämmöisen samanlaisen. Niitä varmaan syntyy. Epe ei tainnut olla tässä. Kukaan ei kätkellä. Joo. Se olisi mielenkiintoista. Sä et tainnut olla, koska yksi biisi niin oli joka päivä, joka ikinen yö. Joo, mutta saat kuulla se. Pannaan lupaa sieltä kuntoon sitten, joo. Tässä on aikaa, jos yleisöllä heräsi jotain ajatuksia, kommentteja, kysymyksiä musapäälliköille, mutta ennen kaikkea biisintekijöille. Heitähän me tässä valokeilossa pidämme. Onko jotain? Mä voisin sanoa ehkä kommentteina, että musta oli siistiä, miten tällainenkin harjoite niin vaan toimii. Että on hienoa, että Suomessakin on enemmän ja enemmän tällaista yhdessä tekemisen kulttuuria niin biisessä, että tällaisenkin varsin niin yleisön silmien eteen tuodaan niin tällainen prosessi, niin hienoa, että jengi on otettu tää mukaan ja mahtavia lopputuloksia siis tuli. Joo, aivan. Ainahan biisit ei näin nopealla aikataululla synny. Paljon sitä, mitä te soittolistaatte, niin niitä on vuosiakin muhiteltu ja todella huolella tehty. Että tässä on 18 tuntia tuotannot valmiina ja aika kovia voksuraitoja myös, että ei ole huonoja laulajia nämä biisintekijät ollenkaan. Ei todella, tuohon mäkin kiinnitin huomioon, että se tavallaan se ajatus siitä, että aamujen pimeänä tunteina, helvetin väsyneenä, pitkään valvoneena, ei ole ihan optimaalisin tilanne lähteä laulamaan, mutta niin kyllä se aika komeasti lähti. Ja ennen kaikkea mä oon myös iloinen, että tekin olette vielä väleissä, että se Nythän voisi tietysti teille antaa haasteen, että tässähän olisi hieno ohjelmaidea ottaa biisintekotiimi ja soittaa teidän oma biisi kanavalla. Tai sitten voihan olla, että näistä osa lähtee, nämä on sen verran hyviä biisejä, että nämä lähtee niin oikeeseenkin tuotantoon. Kun nämä nyt oli näitä köpösiä demoja vaan tässä. Niin, onko vielä jotakin jollakin? Ole hyvä. Sellaista haluaisin kysyä, että kuinka paljon teitte vanhoista sellaisista ideoista, mitä jo oli, että mitä keräsitte yhteen ja kuinka paljon syntyi uutta näiden 18 tunnin aikana? Varmaan se kysymys kuuluu kyllä, eikö? Kuka haluaa ottaa popin tosta? Kaikille vai? No vaan, kunhan nyt joku vastaa. Meidän osalta ainakin oli silleen, että siellä oli se, että
siitä vanhasta biisistä, niin meillä ei ollut niinku mitään valmiina. Oli aivan täysin tyhjä pohjalta. Joo, meillä oli toi Korjaan sut biisi, niin meillä oli siitä tavallaan sit Kertsistä sellainen aihio ja lähdettiin sen pohjalta tavallaan rakentaa sitä kokonaiseksi biisiksi. Mut sitten tää viimeinen tuli ihan nollasta. Joo. Syötiin pizzaa ja riideltiin ja sitten me päätettiin, että tehdään tää biisi. Tässä on aika kovia ammattilaisia keissä, että ei istuta ja odotellaan luojan puhuttelua, että jos se joku kaunis päivä joku kivan tekstiilin antaisi, vaan kyllä tässä aika tiukasti kääritään hihat ja ryhdytään hommiin, että ihan tyhjästä tämä tietynlainen luomisen ihme, sitähän me tässä ollaan todistamassa ja kovaa biisintekijöiden ammattitaitoa. Onko vielä jotakin? No. Lauri Leskinen Yleltä, terve. Mä kanssa kiinnitin tähän vokaalihommaan huomiota ihan niinku siis tämä on varmaan niin vähän kaikille kysymys, mutta onko se nimenomaan, että se vokaali pitää olla niin heti kunnossa, koska nämä oli ihan älyttömän hyviä. Että onko se se biisin tekijöinä sit se, ja ne sitten vastaavat tekunta, kun olette biisää kuunteluun, niin onko se se äärimmäisen eka juttu ja tärkeä? Mutta siis jo ainakin omasta puolestani voi sanoa, että se on kyllä yksittäinen tärkeä elementti kappaleessa on laulu, että se kyllä siihen musta tuntuu, että mitä enemmän tätä hommaa tekee, niin ehkä alussa sit se on enemmän sitä haikan alapellin ekuttamista ja että silleen, että biitti jytää ihan viitusti. Ja sitten tavallaan myöhemmin sit tajuaa sen, että itse asiassa hinkataan tätä laulua aika pitkään. Katsellaan ne snaret ja basarit sit myöhemmin. Tavallaan siis biisin tekemiseen sillä vokaaliraidalla ja välttämättä täällä on osaavia laulajia, mutta sitten nimeltä mainitsematon kollega, kenen sukunimi on Asikainen, joka ei ikinä osannut laulaa mitään ja tehnyt aika monta hittiä uransa aikana. Että mun mielestä taas sitten ei ole välttämättömyys, että biisin tekijä pitää osaa laulaa, koska mä oon myöskin huono laulaja, mutta ja niin huono, että mä en halua itsekään kuunnella sitä mun laulua. Mutta se on hienoa, että nykyään tavallaan on ihmiset, jotka sit kirjoittaa biisejä ja myöskin osaa laulaa, koska onhan se käsi kädessä aika paljon menee, että kukaan nyt lähde biisejä tekemään silleen, että niin päässä pyörittelee eikä ikinä päästä ulos. Eikö se ole teidänkin kannat, kun teille uusia biisejä tulee läjäpäin, niin kuitenkin se, että ihminen laulaa ihmiselle, niin kyllä se lauluraita ja sitten se teksti, mitä siinä toimitetaan, niin on A ja O. Radion kuuntelijoista varmaan ajatellaan musiikin kuuntelijat, normaalia musiikin kuuntelijaa, niin hänhän ei ole musiikin ammattilainen. Normaali radion kuuntelija, tai suurin osa ei tiedä, laulaako ihminen oikein, soittaako oikein, onko kitarat vireessä tai muuta. Mutta totta kai laulu on se, mikä ihminen kuulee sitten ekana. Tämmöinen ihminen, joka ei ole musiikin ammattilainen, se kuulee kuka laulaa, mitä laulaa ja myös osittain, että miten laulaa. Siinä mielessä laulu on tärkeä, mutta se, että onko se vireessä vai eikö se ole vireessä, niin sillä ei ole mitään merkitystä sen osalta, että onko biisi suosittu vai ei. Tykkääkö ihminen sitä vai ei, koska kuitenkin iso osa niistä radion kuuntelijoista ei tiedä, meneekö se oikein vai ei. Siksi on yö. En halua väheksyä ketään laulajia tai muuta, mutta tämä on vain mitä ihminen ajattelee. Ihminen ei ole ammattilainen. Tässähän täällä henkilökunta kirjaa ylös, tässä on ihan sellainen debatin paikka ensi vuodeksi. Pitääkö laulun olla vireessä? Niin, kyllähän se kaiketi niin se on, että ei ne kuuntelijat ole mitään ammattilaisia, mutta se on vähän niin kuin basisti bändissä, että sitä ei huomaa, että se vetää ihan päin helvettiä. Että, niin, nimenomaan. Se on vähän nyt se. Niin, tavallaan. Okei, tää oli vähän kärjestetty, mutta tietenkin jos haluat ihan päin helvettiä, niin kyllä sen kuulee, mutta jos se on pikkusen mielessä, niin sillä ei ole mitään väliä. Kyllä laulussa varmasti kuulijalle, nyt mulle on tärkeämpää, että tunne välittyy versus, että onko se teknisesti ihan viimeisen päälle. Mutta totta kai ihmiset kuulee, jos et osaa laulaa ja tehdä biisistä munkin. Niin, no joo, tietyllä tavalla biisin tekijöille toiveet, virittäkää vaan soittimet, kyllä se kuulostaa ihan hyvältä. Ei mitään muuta kuin ihan pieni tarkentava kysymys vaan tällä, että jos nyt otetaan radiobiisejä vaikka 100 kappaletta, niin kuinka monta läpimennyttä radiobiisiä on sellaista, missä ei ole laulua tunnetettu? Nykyaikana varmaan kaikki on tunnetettu, mutta kun mennään muutama 10 vuotta taaksepäin, niin ei ollut.
keinoja tehdä. Eli periaatteessa silloin aikoinaan tehtiin levyjä vaikka 80-luvulla, kun tehtiin levy per vuosi, tehtiin 250 keikkaa per vuosi, ja kun se levy tehtiin, niin se soitettiin niin kuin se soitettiin, ja se laulettiin niin kuin se laulettiin. Ei ollut keinoja, millä se korjataan. Eli onko ne ollut huonoja jätkiä silloin aikoinaan vai eikö ne ollut huonoja jätkiä? Niin sehän on muuttunut, että tarkkaamosta kuuluu nykyään enemmänkin, että kyllä tästä jo saa. Onks vielä jotakin? Meillä alkaa aika loppumaan. Vai onko kauniiden loppusanoja? Mä toivon, että biisintekijät nouskaa ylös ja ottakaa kerran vielä aplodit vastaan. Mahtavaa ammattitaitoa ja luovuutta ja terveitä arvoja. Kiitos kovasti. Tää on paketissa. Toivottavasti ensi vuonna uudestaan. Tilapella.